Jes, eli tänään me lähdettiin vähän hakemaan tämmöistä uutta tekniikkaa, mikä on nimeltään Soviet Boxing. Ja siinähän on ideana, että sä niinku samaan aikaan liikut ja lyöt. Eli noi sun kaikki niinku iskut lähtee tuolta kropasta se poveri. Et se isku tulee periaatteessa viimettenä vasta se käden suoristus. Ja monesti niinku tolleen pitäisi saada vähän niinku lentää noi kädet, että sä vähän niinku heijautat niitä vaan sun kropalle ja haet siitä. Ja tämähän on mulle ihan uusi, enkä mä muutenkaan ole mikään ihmeellinen, mutta siis näytti vaan niin piru hienolta, kun kattelin YouTubesta pätkiä, että Soviet Boxing. Ja ajattelin, että nyt lähdetään tätä tyyliä sitten ajan sisään. Ja ensin tuossa vähän varjoa peilin kanssa ja lähdetään sitä vähän hakee. Ja mun kaverit vetää tuolla toisella peilillä. Siellä on vähän joku eri varjo menossa, niin mä sain täällä ihan rauhassa hakea tätä tyyliä. Ja sitten vasta noin vaan tuohon meidän loppusparriin sitten pienet tommoset kuivaharjoittelut niin sanotusti. Ja sitten vähän hanskaa käteen ja lähdetään hakemaan sitä tuohon säkille, että miten se meni. Se tämähän on aina paljon vaikeampi sitten, kun pitää ajoittaa se niinku ihan jees toi japi, mutta huomaa hakemista. Mutta tosiaan polvet voi olla jopa niinku tähän sisäänpäin ja sit sä niinku haet tuolta noin vauhdilla sen niinku japi. Ja koko ajan piti miettiä ihan pirusti, että kädet on niin rentona vaan kuin pystyy. Että se vähän niinku heijautetaan sieltä ja oli kyllä vaikea. Uskon ensi loppuun. Sitten taas pitää hakea vähän varjossa. Okei, miten se meni? Sieltä, okei. Jes. Sinne pieni overhandi perään. Toi olisi vaikea niinku saada toi oikea käsi ajoitettua. Ja koska me mennään taas. Tosta olisi pitänyt leikata, mutta eihän mä en enää kerkeä leikkaa. Kun mä sanoin, että mä pätkään. No niin, just tolleen. Tolleen niinku voi koittaa harjoitella sitä vaan, että niinku liikkuu ja heittelee niitä käsiä tuolta. Noin, sieltä. Se on niinku se idea. Niin tulee yllättävän paljon poveria, vaikka niinku ei lyö yhtään täysin. No. Okei. Tää kyllä niinku vielä ihan valmis on, mutta tosta se ehkä lähtee.